No niin, tervepä taas keittokirjan lukijat. Ja tänään olisi sit vuorossa tämmönen tosi nopea resepti oikeastaan. Eli tehdään lohelle tämmönen niinku sweet chili dressingi tai ehkä glaseeraus. En tiedä nyt miten termillisesti se on oikein. Kuitenkin tolleen, että lohen päälle laitetaan uuniin tommonen sweet chili hommeli, johon käytetään luomuchilei, luomuhunajaa, balsamikoa, vaaleet sellaista, thai basilikaa ja 3 valkosipulin kynttä. Tässä ei mene oikeasti todellakaan pitkä aika. Leikataan kaikki tällaiseen kuppiin ja tehdään niistä pieni sötkötys. Yes. Eli aloitetaan taas näistä valkosipuleista. Katsotaan menisikö nämä nyt enemmän lapaa kuin viimeksi. Näette kuoriminen. Ainahan näistä vähän vaikeuksia näittäkään voi tulla. Tosta lähti ainakin kivasti kuoret. Sitten tästä. Tästä vetästään näppärästä tosta. Taas tuolta kannasta kun aloitetaan, niin saadaan näpsäkästi niistä pois ne kuoret niinku siinä mun ekas videos, minkä laitoin. Niin kerro. Taas aloitetaan tosta kannasta. Sitten kostaa tot lohta, niin kannattaa suosia villilohta ehdottomasti. Välillä on kyllä niin houkuttelevia tarjouksia noista kasvatetuista lohista noissa S-marketeissa ja milloin missäkin. Et välillä tulee sorruttua, sanotaanko näin. Ostettua noita. Kissa sieltä taas antaa noita reseptivinkkejä. Sitten ei kannata kuunnella. Silleen, että kuitenkaan, niin kuin sanottu, niin mitään järkevää sanottavaa ehkä. En tiedä. Otetaan tosissaan. Ja nää on kans mietoja chilei. Ja mietoa se olla pitää. Otetaan yksi tämmönen mieto chili. Pesastaa se. Nyt kun näitte, että mä avasin vaston, niin yksi tommonen mieto chili pestää. Leikataan tämmöiseksi aika ohueeksi. Tästäkään ei, se riippuu, että kuinka tulista tästä sit haluu loppujen lopuksi. Jos haluu tosi tulista, voi käyttää koko chilin, mutta ei sitä välttämättä tarvitse käyttää. Itse mä käyttäisin joku ehkä puolikkaan, vähän vajaat, kun on paksut chili. Ja ohuit tällaisia sliceja. Ohuit sliceja tästä chilistä leikataan. Ja heitetään ne tonne kuppiin. Kuppiin ne chilit. Laitetaan tuo kuppi tohon vaikka leikkuulaudan eteen. Elikkä nyt siellä on chilit. Sitten nää valkosipulin kynnet. Taas painetaan veitsellä. Saadaan ne jo valmiiksi vähän niinku pieneksi. Sanoisin. Noin. Ei kannata nyt sit kun on leikannut tuot chiliin, niin paljon hieroa naamaa. Eikä paljon muitakaan paikkoja. Et muuten voi tulla aika tukalat toltavat, sanoisin. Eikä missään nimessä kannata silittää lasta tai mitään muutakaan. Edes eläimiä silittää, koska muuten sit eläimille tulee tukalat oltavat, koska toi oikeesti polttaa toi chili.
kun varmaan kaikki tiedättekin. Sitten otetaan tästä thai basilikaa. Tommonen pieni nyytti. Pieni nyytti otetaan tuosta thai basilikaa. Tommonen. Sitten pesastaa sitä ihan vähän se. Noin. Sitten olisi niinku thai basilikat siinä. Tehdään taas tämmönen mytty, niin kuin viimeksi tehtiin siinä bolognese-ohjeessa. Basilikasta mytty. Ja leikataan taas sitä pieneksi. Leikataan taas vähän tämmöiseksi ihan pieneksi tätä basilikaa. Näyttää ja maistuukin ehkä kivemmälle. Tai en mä tiedä kuinka paljon siinä oikeasti on makua. Maku on vaikutus sitten sillä basilikan koolla, mutta ainakin näyttää kivemmälle. Laitetaan se tonne kuppiin muiden joukkoon. Yes. Nyt siellä kupissa on basilika, tai toi thai basilika, chili, ja sit löytyy ne valkosipulin kynnet. Sitten otetaan vähän, aina pitää olla mun mielestä niinku suolaisuus, happo ja makeus tasapainos ruuissa. Sitä mä en ole aikaisemmin edes kertonut niissä videoissa, mutta tässä tällaisessa niinku dressingissä, kun lähdetään maustamaan jotain lohta, niin se pitää olla kunnossa. Koska sit kun on happamuus, makeus ja suolaisuus kunnossa, niin se, mitä sanois, tanssii sun suussa. Sanotaan näin hienosti. Jätetään ihan vähän vaaleet balsamikoa. Tosissaan kyseessä on vaalea balsamiko. Vähäsen tosta, niin saadaan sitä happoa siihen. Sweet chili dressingiin. Sitten luomuhunajaa. Laitetaan tosta. Noin. Luomuhunaja sinne. Sitten otetaan tää pieni lusikka. Hiukka veivataan. Tehdään sit vähän tämmöstä notkeampaa. Toi mukavasti notkistaa toi balsamiko tän hunajankin, jos ei ole juoksevaa hunajaa. Sitten voidaan maistaa. Ai. Hyvää tulossa, sanoisin. Voidaan vähäsen, tää kannattaa muistaa, että saadaan sit niitä makuja irti enemmän. Vähän puserretaan tän lusikan näin. Tänne joukkoon. Nyt tässä vaiheessa voi pistää uunio parisataa. Niin on sit valmiin uunikin tälle lohelle. Mä myös itse asiassa laittaisin tässä vaiheessa laittaisin loheen suolan, koska se voi sit vähän imeytyä ennen kuin se saato glaseerauksen sit päälle ja saadaan siihen semmonen kiva maku. Samaan aikaan toi maku tasaantuu kivasti tuossa glaseerauksessa. Lohe voi laittaa reilusti suolaa, koska toi on makea kautta hapan. Toi meidän glaseeraus. Mut jos on rakastunut, niin heittää sitten enemmän ja
niin kuin vanha sanonta sanoo, että jos kokki on rakastunut, niin silloin se heittää suolaisen ruuan. Jatketaan taas vähän aikaa tän murskaamista. Tän toki voi tehdä sillä sauvasekottimellakin. Mutta tässä on niin vähän käytännössä tätä tavaraa, että se voi osoittautua vähän haasteelliseksi. Mutta jos tekee isomman satsin, niin sit se voi tehdä tuolla sauvasekottimella. Näistä sileistä irtoaa hyvin tätä makua. Tähän maistetaan. Joo. Ja näistä valkosipuleista kanssa. Kertoo kivasta makua. Elikkä ihan loraus sitä balsamikoetikkaa ja reilusta hunajaa ja noi kaikki muut aineet sitten. Sinne vaan sekaisin ja painellaan reilusti sekoitusta. Laitetaan toi tolleen. Näette sit kunnolla. En tiedä sitten, että miten toi näkyy, mutta mä näytän teille sitten sen jälkeen, kun mä oon laittanut tän kokonaisuudessaan tähän päälle. Näistä sitten irtoaa vielä kivasti tota makua tuolla uunissakin. Tästä tulee tosi kauniin näköinen eväs ja ennen kaikkea hyvä maku. Ennen kaikkea tästä tulee hyvä maku. Noin. Eli käytännössä lohi uunivalmiina näyttäisi tältä. Siinä oli sitten se suola päällä. Ja uuni on 200 asteessa lämmennyt justiinsa. Ja itse tykkään jättää ton kalan vähän raaemman puoleiseksi, mutta se on vähän semmosia makuasioita. Lyödään nyt fisu uiskentelee sinne uuniin. Kala uiskentelee uuniin ja annetaan se olla siellä semmonen, mitä mä nyt sanon. Jos uuni on ihan lämmin 200 asteessa, niin parikymmentä minuuttia. Riippuu uunista. 15-20 minuuttia, niin ainakin on kypsää. Tää oli tämmönen pikaresepti. Tän kaa käy vaikka perunamuussi, jos haluaa vähän tehdä tuommoista suomalaistyylistä. Tai jos haluaa vähän eksotiikkaa, niin voi tehdä vaikka fenkoli sipulipaistoksen. Taivas on vaan rajana. Mutta tää on ihan hyvä setti tälleen ja kannattaa koittaa. Kiitos, että katsoitte taas kerran.